Huomenta. Aina iloiset Peter Pan Bike -matkailijat lähtevät iloisina ajamaan iloisella pyörillä iloisten sikojen, hevosten, lampaiden ja koirien sekaan. Tästä lähdemme. Aika monesta paikasta, koska maailmahan on täynnä kauniita mestoja, mutta nyt löytyy ehkä mun uusi lemppari, Georgia Svaneti alue vuoristoa. Kattokaa tätä, ei kameralla varmaan saa välitettyä koko fiilistä, mutta tää on aivan mieletön paikka. Siellä taitaa olla päättärinä toimiva Svanetin pääkaupunki Mestia. Sinne siis.